Terve! Tässä lähdin vähän kokeilemaan. Vähän tommonen... viritelmä. Lähdin kokeilemaan. Mä sain tää ensimmäisen oven sillä approximately valmiiksi tänne. Ei varmaan vieläkään enää sen verran hämärä talli. Mistä nää oikein, mutta... Oho. Kyllä se ainakin jotenkin toimii. Sitten voikin jatkaa seinien tekoa. Niin huono valaistus tää, että tekee oikein pahaa näyttää tämmösiä videoita.